Suomen ilmasto ja sen moninaiset sääilmiöt vaikuttavat ehkä kaikkein eniten harrasteilmailuun. Oli sitten sadetta tai paistetta, tuulta tai tyyntä. On ajantasaisten säätietojen saanti erittäin tärkeää. Monilla lentopaikoilla onkin nykyään oma sääasemansa, josta helposti voidaan tarkistaa lähtö- tai määräkentän säätiedot. Tämä on tarina siitä, miten Euraan hankittiin uusi sääasema. Aluksi matkamme vie Helsinkiin ja Hernesaareen. Saavuttuamme Hernesaaren helikopterikentälle meidät erotti huutokauppahankinnastamme ainoastaan verkkoaita ja lukittu portti. Siinä se nyt on, eikä meillä ole vieläkään tietoa, toimiiko laite. Laite purkuun ja kaikki osat tarkasti talteen. Pari tuntia myöhemmin laitteet ovat kyydissä, kuormaan sidottu ja kotimatka voi alkaa. Vihdoin saavumme laitteinemme kotikentälle, Euran lentopaikalle. Epätietoisuus laitteen toimivuudesta on niin suuri, että meidän on pakko kytkeä laitteeseen virrat ja katsoa, mitä tapahtuu. Valot vilkkuvat ja hurina käy, sentään jotain elonmerkkejä. Nopean tutkimisen jälkeen ainakin osa laitteista tuntuu toimivan ja arvoja piirtyy näytölle. Seuraavaksi talkoolistalla on kaivuuhommia, perustusta ja aseman tarvitsemia kaapeleita varten. Pienoiskaivinkoneella tämäkin vaihe sujuu yllättävänkin nopeasti. Tämän jälkeen oli vuorossa valutalkoot, joissa valettiin betonialusta aseman kiinnitystä varten. Siinä se nyt on.
Mittaa tuulet ja tuiskut, pilviä unohtamatta. Kaikkien kentän käyttäjien palveluksessa. Euran lentopaikan ajankohtaiset säätiedot voit tarkistaa puhelimella, netistä kerhon sivuilta, kentän lennon suunnittelutilan näytöstä ja tietysti myös lennolla. Eura Airfield Weather Report. Euran sääasema myös sinua varten.